Täällä käy. Mun mielestä Beast of the Morning oli yksi koko kilpailun, jos otetaan molemmatkin sarjat huomioon, niin koko kilpailun kuvallisesti parhaita juttuja. Aivan kärkipäätä. Siinä oli todella upeita ajateltuja kuvia. Ei kaikki, mutta niin kantavasti ja riittävästi, että siitä syntyy visuaalisesti kiinnostava kokonaisuus. Hienoa, että se alkaa näillä pohjoisen kuvilla, koska missään ei ollut kielletty, että pitäisi kuvata pelkästään kotona. Mutta sitten se, mitä olisi toivonut enemmän, olisi ollut se fiktiivinen kerronta ja semmoinen niin kuin oikea lyhyt elokuvamaisuus. Se jäi, niin kuin moni muukin toki kilpailuelokuva, mutta jäi vähän niin kuin anekdootin omaiseksi kokeiluksi tavallaan, että millaisia keinoja voi käyttää kauhun saavuttamiseksi. Ja ne on tietysti hyvä harjoitella jossain kohdassa. Itsekin olen niitä aikoinaan tehnyt aivan samoja keinoja. Ja niillä kyllä syntyy kauhua. Ja ne kauhun elementit oli siinä hyvästi olemassa. Mutta tarinaa olisin kaivannut enemmän ja äänitöitä olisin kaivannut enemmän. Mulla taas puolestaan on se, että siinä tässä oli kuitenkin niin kuin, että yritetty niin kuin äänilläkin kertoa asiaa, joka oli musta niin kuin positiivista. Että mä ehkä, että ne, mulla ehkä kävi niin, että ne alun kuvat lupasivat visuaalisesti kiinnostavaa juttua. Ja sitten kun siirryttiin tavallaan niin kuin tähän heräämisen jälkeiseen aikaan, niin sitten kuvat olikin yhtäkkiä huomattavasti sattumanvaraisempia. Et jopa tuli vähän semmoinen olo, että onko ne niin kuin eri asiaa varten aikanaan kuvattu, että ne on niin kuin, ja sitten ne on otettu tähän niin kuin käyttöön, että joku ristiriita sen kuvamateriaalin, sen ihan alun 3-4 ensimmäisen kuvan ja koko muun elokuvan välillä oli pieni ristiriita. Mutta mun mielestä sitä ääni-ilmaisua oli mietitty ihan selkeästi ja se auttoi mua katsojana pysymään jotenkin kartalla ja tuntemaan jonkinlaista jännitystä, koska sit mulle ne kuvat ei taas sitä jännitystä tehneet hirveästi. Ja tietysti niin kuin tällaisen niin kuin ohjaaja ihmisenä, niin mulle tässä jutussa niin kuin ahisti se, kun musta näytti, että näyttelijä ei voi oikein, ei ole ihan kotonaan siellä kameran edessä. Että tulee semmoinen olo, että vapauttakaa hänet sieltä, että oli niin kuin, hän oli, että oli selkeästi niin, että se henkilö, joka on kamera edessä, on tietoinen kameran läsnäolosta, joka särkee sitten sitä illuusiota, että ihan niin kuin liikkeissä ja ilmeissäkin, että tuntuu, että ihan ensimmäisissä heräämiskuvissa vähän nauratti. Ja jos tehdään fiktiivistä elokuvaa, niin katsoja on niin kuin hirveän herkkä sille, että jos niin kuin näyttelijä ei ihan itsekään usko siihen, mitä on tekemässä. Että niin kuin, että tavallaan niin kuin semmosia, että jos tämä Beast of the Morning oli niin kuin krapula, niin kuin mä jotenkin jossain nyt tällä katsomalla, tällä viimeisellä katsomalla äsken mä aloin miettiä, että niin, että onko tässä tällainen metafora, että se on sammunut tuonne mättäälle ja näkee kaunista unta Lapista. Mutta sit herää hirveeseen kankkuseen ja se kankkunen on se petosen sisällä, joka ajaa sitä takaa. Niin siinä oli niinku ihan aineksia, että jopa tällaiseen tulkintaan. Mutta mä koin, että kun tavallaan siinä niinku lanseerattiin tällaisia erilaisia kuvallisia rekistereitä. Ja se oli musta esimerkiksi niinku hirmu hieno, että tämä niinku pedon näkökulmakuvat oli niitä mustavalkoisia. Ja sitten objektiiviset kuvat oli niitä värillisiä. Mutta sitten jossakin kohden siitä säännöstä ikään kuin poikettiin, että tavallaan niin kuin rakennettiin tämmöinen sääntö, mutta sitten yhtäkkiä olikin joku mustavalkokuva, joka selkeästi ei ollutkaan näkökulmakuvaa, ja sellaiselle, että kun on jo tehnyt katsojana sopimuksen elokuvan kanssa, että tämä menee näin, ja sitten jos sitä rikotaankin, niin siitä tulee vähän semmoinen huijattu olo. Joo. Itsekin puhuin siis yksittäisistä kuvista, että niin mitään kokonaisuutta ei sinänsä onnistunut muodostamaan, mutta tämä kehu koski tavallaan ikään kuin yksittäisiä kuvia, varsinkin alussa, mutta just kun puhuit tästä, että siinä on lyöty kaksi elokuvaa päällekkäin, niin sama fiilis tuli, mutta musta tuntuu, että mulle tuli se eniten siitä näyttelemisestä, että se oli niin
kiusaantunut se itse näyttelijä, että se tarttui myöskin katsojaan. Ja sama mitä ollaan tässä kaikille ryhmille sanottu on se, että katsoja lukee kuin piruraamattua kaikkea, mitä se näkee kankaalta tai ruudusta. Ja se lukee kaikki signaalit, mitä sieltä vähänkin tulee läpi. Et jos näyttelijä herää Lapin erämaasta ja hymyilee, niin silloin kaikki on hyvin. Koska hymy yleensä keskimäärin edustaa sitä, että kaikki on hyvin. Ja sitten jos ei ole kaikki hyvin, niin sitten se pitää kertoa pois sieltä pikaisesti jollain muulla keinolla. Ja jos sitten näyttelijää naurattaa ja ei tietenkään ole käytettävissä kavereiden kanssa, kun tehdään, niin jonkun siihen on uhrauduttava, niin sitten kuvaa vaikka niskaa tai kuvaa sellaisesta kulmasta, että ilmeet ei näy, että me ollaan aika valmiita niin kuin lukemana. Et jos mulle näytettäisiin niin kuin takapäin se nukkuva ihminen terävänä, niin mun on ehkä helpompi samastua siihen ja kuvitella sille se ilme, kun et jos mulle näytetään, että sitä vähän naurattaa. Sitten semmoinen dramaturginen asia tästä tuli mieleen, että kun tavallaan se alku oli ihan hyvä, ne ekat kuvat. Ja sitten loppu niin kuin taas siellä oikeasti niin kuin syntyi se semmoinen niin kuin uhka ja kauhu, niin se vaan sit se siinä välissä se heräämiseen liittyvä ja kapulan heittely ja tää, niin se sekvenssi oli niin kuin suhteessa turhan pitkä, että se kiinnostava osuus oli siellä lopussa ja se oli niin kuin se dramaturginen aikajänne siitä, kun peto herää ja lähtee ajaa tätä takaa, niin jäi vähän turhan lyhyeksi suhteessa siihen kokonaisuuteen. Että taas semmoinen, että niin kun kannattaa miettiä sitä kokonaisuutta ja mikä on välttämätön määrä nähdä jotain hetkeä. Niin näyttää vaan sen, mikä on välttämätöntä. Me oltiin siinä nähty, että hän herää ja mä tulkitsin sen krapulan, mä keksin siitä, kun se vähän huojahti. Ja että olisiko se selittänyt sit sen, että oliko se, että se ei ollut siellä, missä hän heräsi, vaan että jos se olisi ollut unta. Mutta nyt kun ette ole paikalla, niin me ollaan paljon tehty sitä, että me on kysytty tekijältä, että mikä on se ollut se tarina, mitä olette halunnut kertoa. Ja sen jälkeen on vähän yhdessä niin kuin mietitty, että millaisiin toimenpitein se jyvänen sieltä olisi saatu niin kuin esiin. Nyt me ei voida tätä dialogia käydä, mutta siinä te voitte keskenään käydä sitä, että jos nämä meni ihan mettään, nämä mitä me aateltiin, niin miettikää miten olisitte saanut meidät mettästä pois. Mutta kiitoksia.